Hyvää joulun alusaikaa kaikille. Tämä on toimitusjohtajan viimeinen katsaus ennen kuin tässä lähtee joululumat liikkeelle. Ja maailma näyttää nyt taas hivenen positiivisemmalta verrattuna siihen, mitä tuossa vuoden puolivälissä puhuttiin. Kattelin tuossa Suomen Pankin ennustetta ja siellä puhutaan jo jopa yhden prosentin ylittävistä kasvuluvuista, eli 1,2-1,3. Semmoisessa vauhdissa ollaan 2017-2018 ja tämähän on ihan Hienoa, että täälläkin piristystä näkyy, ja sen kertoo myöskin muut indikaattorit, eli pikkuhiljaa vienti ilmeisesti näyttäisi pientä vedon häivähdystä, ja edelleen on kulutuskysyntä ollut kohtuullisen vahva, joten siinä mielessä Suomen tilanne näyttää paremmalta. Mutta keskustelu jatkuu poliittisella rintamalla siitä, että pitäisikö kuitenkin edelleen suuremman kestävyyden näkökulmasta ja ennen kaikkea julkisen talouden ää, tota velkaantumisvauhdin tähden säästää ensi vuonna ja siinä on iso debatti meitä odottamassa heti keväällä. Nyt sanotaan, että kuntavaalien jälkeen se debatti jää, ettei häirittäisi liikaa poliittista keskustelua kuntavaalirajapinnassa ja varmasti näin hallituspuolueet haluaisivat, että se ei sitten siihen kauheasti, kauheasti häiriötä tuo, mutta ilman muuta se on selvää, että demokratiassa näistä asioista pitää pystyä avoimesti keskustelemaan, vaikka ne olisi hankalia. Maailmantalous näyttää siltä, että Trump teki suuremman positiivisen shokin tähän kukas osaa arvatakaan. Vielä ei tiedetä yhtään miehen politiikasta, mutta se on selvää, että markkinat hinnoittelee, että jonkinnäköinen kasvusysäys sieltä tulee ja osakemarkkinat markkinat rallaa hurjana. Siellä on ilmeisesti nyt varsin korkeilla tasoilla tasoilla hiipataan ja samanaikaisesti keskuspankit on sitten valmistautumassa rahapolitiikan hivonäiseen kiristämiseen, eli vetämään sitä likviditeettiä pois markkinasta, eli sekin on kehittämässä mielenkiintoisesti. Ensi vuonna voi olla pikkasen heiluntaa markkinoilla, ja hyvä kysymys on myöskin se, mihin euro kehittyy, eli nyt veikataan jo, että mennään pariteettia ehkä jopa sen alapuolelle, eli euro heikkenee vauhdilla, joka auttaa kilpailukykyä. Mutta ensi vuotta odotellessa toivotan kaikille tosi rauhallista joulua, ja Palaamme asiaan taas vuoden alussa. Kiitos.